Moi! Tämä on mun ensimmäinen jakso. Tai ensimmäinen. Ihan sama. Niin mä oon tehnyt pisamat tällä niin kuin näkyy. Ja ne on helpot tehdä. Mä en nyt jaksa tehdä niitä uudestaan, koska se menisi kauhean kauan. Ja no, voihan mä periaatteessa ne vähän tehdä, mutta tollainen tehdään 4 ylös, 3 alas. Sitten se näyttää tältä. Mä kyllä teen vähän erilaistakin tähän, mutta tää oli jo perukki, koska mä oon ottanut sen pois tältä. Koska se oli niin outo. Tää on siis regeneraation paja. Mä tykkään tästä aika paljon, tai todella paljon itse asiassa. Tää on kiva. Tää on kiva nukke. Niin, tyhmä tää mun. Mä oon tehnyt tän paidan itse, tän hameen itse, sukkia en, ne tuli mukana, ja pipon itse. Ja mä aion ostaa myös uudet ripset tälle, koska ne on aika tyylisät. Niin, joo. Mutta, joo. Mulla on blogi, My Lovely Dollhouse. On blogin osoite, siis koko osoite on My Lovely Dollhouse .blogspot.com. Mutta joo. Ja mä en paljon kuvannut siellä, koska mulla tuli tää kännykkä. Eikö se ole hieno silmä? Tuli tää kännykkä vasta. Niin mä oon laittanut vasta vaan yhden kuvan sinne. Että juu, sellaista täällä päin. Kiva kuva pipossa. Joo. Mutta tämmönen on mun nukke ja mä tein nää pisamat just äsken. Tein siitäkin video, mut sit tulee aika tylsä. Vaan pälätin kauheasti siinä. Ei siinä oo mitään ihmeellistä, en mä laita minnekään sitä. Mut tää menee YouTubeen. Tää on jo. Mä oon silleen aika tyhmä ja outo ja ääliö ja silleen, mutta joo. Tästä lähti siis mun videot käyntiin. Toivottavasti tykkäätte ja katsotte näitä videoita, koska mitä enemmän katsojia, sitä enemmän mulla on tekemistä. Kaikki 10 parasta kommenttia ja tolleen. Ja että mitä voisin tehdä seuraavaksi. Mut joo, moikka! Tää mun nuken nimi oli siis Emily E. Siis mä en osaa silleen hyvin puhua, no osaan. Mut siis joo, moikka! Nähdään ensi jaksossa. Okei, ei jaksossa, vaan seuraava tulee sitten joskus. Mutta mä oon kova pälättää, niin mä en nyt pälätä teille ainakaan enempää, niin moikka!